Tänään on sitten ensimmäinen peruspilarivideon aika. Ja me puhutaan tänään autenttisesta johtamisesta, autenttisesta johtajuudesta. Ja lähdetään heti liikkeelle. Mä näytin teille tuossa johdantovideolla lyhyesti tätä mun pilarikarttaa ja siellä on nämä 4 juttua. Eli nyt on tosiaan eka, eli mennään autenttisuuteen ja sitten 3 seuraavaa videoa mennään aina laatikko kerrallaan eteenpäin. Mitä se autenttisuus on? Authentic leadership. Mä oon ottanut tähän siis Bill Georgein teoriasta näitä ajatuksia. Ja miksi mä valitsin hänet, niin siksi, että hänellä on kokemusta myöskin siitä, kun lähtee tekemään hyvin vahvasti roolista käsin sitä työtä sellaiselta pohjalta, että ajattelee ensin, että millainen se johtajan pitäisi olla omasta mielestään. No, hän nopeasti huomasi, tai hetken aikaa pohdittuaan huomasi kyllä sen, että se aitous, autenttisuus on se, mikä puree, ja lähti sitten muuttamaan omaakin tekemistään siihen suuntaan. Sä et voi oikeastaan johtaa muita, ellet sä ensin osaa johtaa sua itseäsi. You can't lead others unless you first can lead yourself. Ja se on just näin. Oikeastaan monessa muussakin tehtävässä kuin johtamistehtävässä on valtavan tärkeää tuntea sut itsesi. Toki elämässä ylipäätään. Mutta sitten kun sulla on vastuullinen ja iso tehtävä, niin sitä suuremmalla syyllä on hyvä katsoa peiliin, tunnistaa omaa toimintaansa, tietää miten toimii ja kuka oikein niin kuin on. Autenttinen johtaja, kun se on aitona omana itsenään tekemässä hommia, niin silloin se pystyy johtamaan johdonmukaisesti, pitkällä jänteellä. Rakentaa luottamusta hyvin ja ihmisten on helppo liittyä siihen johtajaan, koska he tavallaan tietää, että mitä sieltä tulee ulos siltä johtajalta, millaiset ne hänen arvonsa on ja ne arvot näkyy siellä arjessa. Heidän ei tarvitse ihmetellä ja miettiä, että mitä hän tänään on tulossa. Saatteko kiinni? He voi luottaa siihen, että tämä tyyppi on just tällainen ja mä tiedän, että se ajattelee noin ja sen kanssa pystyy asioista puhumaan, eikä tarvitse ihmetellä. Mikä on tosi tärkeä juttu on se, että sulla on sun juuret. Sulla on se sun oma tarina, niin kuin sä omistat sen sun oman tarinan. Se on sun. Sä annat sen näkyä. Sä oot hyväksynyt sen sun tarinan, koska siellä voi olla monenlaisia juttuja. Ja hyväksyminen tekee siitä omasta tarinasta entistä vahvemman. Ja se sun oma tarina rupeaa olemaan sun ihan valtava voimavara. Joskus puhutaan siitä, että jos sitten on hyvin semmoinen aito ja autenttinen, niin ajatellaan, että silloin on tosi hyvä ihmisten kanssa ja johtaa ihmisiä tosi hyvästi. On ehkä lempeä, on pehmeä, on huomioiva, on empaattinen. Niin miten sitten se tulosten ja lukujen johtaminen, miten sille käy? Sille ei käy huonosti, koska kun sä tiedät, mitä sä oot siinä sun tehtävässä tekemässä, mikä sun perustehtävä on, ja sä teet sitä sun arvojen mukaan, sä teet sitä itsestäsi käsin sun tarinan kautta, niin silloin ne tuloksetkin alkaa tulla mukana. Koska muut ihmiset lähtee työskentelemään sun kanssa, teidän on helppo asettaa selkeät, vahvat tavoitteet teidän toiminnalle, ja kun se toiminta on johdonmukaista, rehellistä, luottamuksellista, niin silloin niihin tavoitteisiinkin päästään helpommin. Ilmapiiri on tämmöisen myötäni aika turvallinen. Oikeastaan tästä aiheesta voisin puhua tosi paljon, ja itse asiassa puhunkin tosi paljon sitten, kun päästään tonne masterclassiin tai johtajapolun valmennuksiin. Niin tämä on ihan yksi iso vahva peruspilari siitä, että mitä ne sun arvot on, miten sä toimit, mitä sä odotat, miten sä toimit hankalissa tilanteissa ja että kuka sä niin kuin aidosti ja omana ittenäsi oot. Ja todella täydellisyyttä ei voi vaatia. Ja meistä ei kukaan ole täydellinen, eikä tule koskaan niin kuin olemaankaan. Autenttisuus ruokkii rehellisyyttä, johdonmukaisuutta, luottamusta. Ja se, että kun tämmöinen meininki on päällä, niin se tarttuu tosi iisisti myös muihin. Ja siellä on se valtti. Mä jätän sulle nyt yhden pienen pohdintatehtävän, ja se on tuossa slaidilla.
Miten sä voit johtaa sua itseäsi sillä tavoin, että se näkyy aitoutena myös muille? Eli ei vaan niin, että sä itse tiedät, että mä oon tämmönen, mä oon ihan aito, mutta muut ei saa sitä kaikua sinusta. Se ei jotenkin välity. Niin miten sä voisit johtaa sua niin, että se myös välittyy muille? Ja kuitenkin niin, että sä et rupea vetämään mitään roolia. Me voidaan jutella kommenteissa tästä lisää tai oo muhun yhteydessä, jos sua tää aihe kiinnostaa. Seuraava lyhyt video juttelee sulle merkityksestä. Ihanaa, kun olit mukana. Moi!